Tere. Kyllä se silleen on, että se meidän main questihän menee, niin kuin siinä Vanilla-pelissäkin, niin sinne Diamond Cityin Nick Valentine on se Hebo, kelle pitää infota tästä kidnappauksesta. Me ei olla todellakaan Diamond Cityin lähössä ihan vielä hetkeä. Ja ihan sama vaikka ottaa tuo kokonaan pois päältä ja me voitaisiin periaatteessa mennä tuohon Concordiin, mikä on tämä meidän viereinen talokyhäelmä. Kokoelma tässä ja nimenomaan tuo taitaa olla se rakennus. Se sitä hässäkkä tää on. Okei, nyt on yö, niin mä vielä pikkusen mietin tossa. I hear voices. Miksi se mun koira taas teleportilla katolle sieltä? Otetaan vielä. Tästä ei mitään hyötyä ole, mutta tämä on aamuto. Nyt teen myös semmoisen testin samalla, että on pistänyt. Oh shit! Niin. Bigger, better storms. Sinne vaan, kyllä sekaan juhlimaan. Ai että. Kuutahan vähän lisää. Eli mitään damage boostia nyt olekaan tässä. No niin, paljon parempi. Joo, grafiikka resetti on laittanut mediumille nyt, että otan selvää, että johtuuko se mikrostutterointi, mitä niihin videoihin on nyt tullut vielä siitä, että koneeni ei ihan jaksa sitä teille asti tallentaa silleen niin kuin minä sen näen. Mullahan peli pyörii nyt pikku alkuserien jälkeen varsin hyvin. Ihan haja-asetuksilla, mutta tallenteissa näkyy jotain todella omituista stutterointia. Aina, varsinkin tähän aikaan päivästä, kun valojen ja varjojen leikki on maksimaalisella erolla. Itelläni on, vähän näyttää nytkin tossa kun katon OBS:ää, niin persillehän se näyttää. Itelläni näyttää, peli on koko ajan steady 60, no problemos. Meillä on nyt ruokaa taskussa ihan jees, meillä on myös ihanaa Bolt 111 tarjoamaa hanavettä taskussa. Siellä menee rumaan näköistä rottaa. Menee kovasti. Toki on kiva, että tuommoisia ihan perusmoboja kiinnostaa nyt kyllä käydä naksuttelemassa, koska niistä ihan kelpo murkinat saadaan väännettyä. Panoksia. Leather chest piece. Leather chest piece. Ja sitten me ollaan taas munasilla. En ala. 5, 7, 30. Miksi ei voi löytää semmoista, että saa pitää vielä vaatteet päällä? Tuolla se menee. Mikä se on? No ihan perus nyt, vai onko? Wow, nyt oli vähän pelottava setti tuo. Ja minun koirahan, jos menee maihin, niin se ei ole hyvä juttu. Niin kuin minun koira olisi mihinkään maihin menossa. Aika kova oli tuo. Ammuin kaifaria tuonne, niin pari nousi heti tuohon viereen. Tiettähänkö me tulla haidilla mitään? Mutta miitillä kylläkin. Tässä tuosta. Ei ne ollutkaan mitään kerättävää. Siellä. Oho! Kukas siellä? Does he have friends? Ja tuolta tulee jotain lentäviä. Mulla on kerätty tuosta puunkyläistä varmaan päälle. Oho!
mitään ansajuttuja. Kamerasta saadaan jotain aineksia varmasti. Pork and beans, empty milk bottle, excellent. 44 rounds, not nosed 44 pistol. Sehän tekee toki tuolla millimetrimäärällä jo aika hyvää lämistä. 48. Ai että, ja tuohonhan me laitetaan muuten... Kuulinko just jotain ääniä? Tuohon me laitetaan joku kunno. Scope. Voi olla, että me vedetään tämä meidän pääasialliksi tykiksi ja vedetään tämä veksi. Laitetaan tähän kunnon tähtä. No on tarvii kyllä vaan käydä ostaa panoksia sitten jostain. Pitääkö meidän hitto se gannat perkki ottaa? Haluanko mennä haastamaan tuota ukkeli? Mikä on tämä tyyppi? Tuo koira ei tule ainakaan olemaan nimittäin ystävällistä sorttia. Oh shit. Raidereitähän ne. No. Ei vielä. Peruuta. Miksi on noin huono prosentti pää? Nää pitäis aina päästä yllättämään nää tyypit. Mä kuollaan nopeasti kyllä tuohon, mun koira kuolee kyllä nyt tähän, jos mä en päästä tänne. Se tappoi mun koiran. Voi perse, se tappoi mun koiran. Mä saan sen Steampackillä kyllä ylös. Mä vaan kuolen näin. Tuo oli meillä missä? Missä tää on favoriteissa mukaan? Ai se oli tuo, mä ajattelin, että toi joku nukakolapullo. Selvä. Joo, use a steampack. Ai. Missä ne on? Tuolla. Tosi hyvä. Ei. Ja ohi. Fuck me, man. Miksi ei tää suostu ottamaan molotovia käteen? Eikö se on mulla käsi, mä en vaan jumalata osaa käyttää. Mieti sinänsä niinku sitä raakaa lämää, mitä mä käyn ottaa, vaan sitä, kuinka kauan mulla kestää hiilata itteni kuntoon. Aina pitäisi päästä yllättämään. Tuolla pitäisi saada aina, en tiedä paljonko teen siellä mä, mutta yllättäminen on aina pussa. Lämään kannalta. Oh shit.
Crippled. No niin justi. Näin tässäkään. Eikä mulla ole steampackejäkään missään edes. Siinä nähdään vähän, kun ruvetaan oikeasti taistelemaan tällä vaikeustasolla. Ja se steampackikään ei tota ihan kovin nopeasti meitä hiilaa, mutta se ottaa ton crippledin pois kyllä. Välimatka olisi kova. Joo, sattuu ihan saatanasti. Ei jumalauta, kun ei saa tapettua, niin ei saa tapettua. Ihan turha edes yrittää millään vatsilla tästä, kun... Paljonko sillä on helaa ja paljonko mä teen siihen lämää? Toinen kuo. Mä oon speedero. Hitto, se toinen meni. Tuolla. Come on. Joo, kuten näitte. Ei keskustele sen enempää meidän taistelutaidoista, mutta... No, keskustelen nyt sen verran, että they are dead, I am not. Lähinnä tuo, että se on aika erinäköistä ja olosta kuin... Ihan perus. Vaikeustasolla. Tosiaan se, mikä tässä on parempaa, niin kuin huomattavasti... miellyttävämpää vaikka very hard vaikeasti se on näin, niin silloinhan viholliset on vaan ihan järkyttäviä niin kuin bullet spongeja ja kaikki. Sinä otat lämää toki tosi kovasti, et ehkä ihan samalla lailla kuin tässä. Tässä on taas tämä iäikuinen ongelma, että mihinkä minä ne tapoin. Tällä survival-vaikeustasollahan ei näe NPC-hahmoja ollenkaan tutkassa. Näviä tai kuolleita. No niin. Ellei ne liity johonkin questiin. Tämän koira on tuolla jossain puolikuolleena. Painaa ihan helvetistä. Tuo painaa 10. 5, 7, 10, 11, 12 puoli. Ei ne lopu viimein, tuo antaa 5, 7, 30. Tää nyt aika, aika paljon. Nyt mä etetään nää kalsaritilassa. Amo! Hyvä, hyvä. Nyt sitten, miksi mä tuhlasin noin paljon panoksia? Was it all for nothing, vai onko teillä täällä jotain herkkuja, sleeping bageja? Excellent. Onko vielä kenties mole rat chunks, panoksia? No, juontihommia pitäisi harrastaa. Mikä tuo ääni? Tässä purified waterikin olla jossain.
Anteeksi, kun mä nyt tässä päässä. Ei mulla ole sitä vielä missään. Paikka 7. Mikäs se on status-efekti? Vuodanko mä kuiviin täällä vai mikä juttu? Mulla on joku helvetin paha tilaa päällä niinkin. Adrenaline damage plus 5. Aivan niin kuin mä oon nyt murhannut jengi. Mildly dehydrated. Vetään toinen vielä. No niin. OP:kin sieltä pikkuhiljaa nousee. Nyt jos ajaudutaan konfliktiin, niin ajaudutaan silleen, että meillä on element of surprise. Nyt me kuule tehdään semmonen asia, että me otetaan tuohon pikku unet. Nollataan toki se meidän juurikin se, mutta se pieni hinta siitä, että saadaan jatkaa tästä, jos me kuollaan. Nää on näitä. Ja tähän siihen myös pikku. Meillä oli grillattua ihanaa Mad Roachia siellä. Jami. Tästäkin kun tietäisi, että tuleeko tää jotenkin pienellä viiveellä tämä hyödyn asian hyöty vai. Eikö näitä mussuttaa niin kauan, että se sanoo, että you are properly fed. Pitääkö mun myös vetää tuota vodaa tossa silleen, että hetkinen. Ennen kuin se olisi suostunut juomaan. Oli miten oli, missä mun koira on? Siellä, voi ei! Olihan mulla steampackeja vielä. Sanoa, että mulla oli steampackeja. Anteeksi koirani. Se fucking rakki, joka sinut... Tai minä en tiedä, kuka sinut lopulta viimeisteli, mutta... Ei oikein pystynyt työntää päätään nyt ulostosta. Ei olisi ollut kukkaan sinua herättelemässä ennen. Ai että, kun hän juoksee siellä taas. Wild and free. Oli ihan konfrontaatio. Hyödyttiin sitä sen verran, että saatiin vähän parempaa kamista päälle. Saatiin itse double barreled shotgun, jonka nyt tässä muistin. Paljon on kyllä nyt pyssyjä, paljon on painoa. 84-85 taas. Voi olla, että pitää roudata kyllä nyt vähän kamista tonne beissiin. Katsotaan vaan vähän tilannetta. Tuolla olisi tuo lautasanteni, muistan siellä joskus käyneeni. No, sehän myö nähdään myös, vaikkei sitä merkattaisikaan karttaan. Niin mennään nyt sen takia sinne viereen juoksemaan. Nyt juostaa himaa. Katsotaan saman tien, että saataisiko tehtyä tuo snuppipistooliin vähän stydimpi tähtäin. Se olisi nimittäin kovaa, kun me saatais semmoista lämää jaeltua vähän mitään tietämättömien vihulaisten niskaa. Home sweet home. Junk in the trunk first. Sitten ehkä pikku kokkailut tohon. Toimii vaikka ei ihan raskeli notskin pitämiseen olekaan. Ribeye steak. 110 HP:tä. Rve. Kunnosteikkiä. Exit station. Armor workbench. Ehkä ei nyt sitä, mutta katsotaan tosta.
tässä olisi meidän koiran koppisia, vaan tajua käyttää sitä. Eikä ole tajunnut kyllä kertoa se hänelle, että semmoinen siinä olisi. Snub-nosed 44 pistol. Tämä myö heitetään kyllä nyt Vex. Varsinkin, jos... Ai. Adhesive 03. Näköhän meidän lähtee kuule vielä... Oho! Se voi olla, että me ihan tämmösen takia, niin... 77 tulee tosta äkkyräsiä lisää, tosta tulee... Sama juttu. Arvo 116. 176. Ja se, mut se vaatii tommosen kuin järkyttävän Gun Nut Science, rank 1. Adhesive 03. Täkätään se etsintä juttuihin. Onkos meillä tommosia muuten panoksia yhtään? Tactical weight. Tuo Vex. Myöskin tuo Vex. Mistä minä adhesin vie temposen nyt? Mistä sitä sai? We have no fast travel. Ei se mitään, me mennään tänne nyt ja pistetään purkumoodi päälle ja... Sieltä olisi saanut kyllä vaikka mitään sieltä... ...vaultista. Duct tape. Yes. Saman tien. Mietityttää tuo, että jos mä otan ton Godsworthin vai mikä ikinä onkaan, niin mihin mun koira menee? Koirahan saa vielä jostain takaisin, mutta meneekö se nyt niinku lähimpään settlementtiin, eli tässä tapauksessa tähän. Maiseen mestaan. Vai mikä homma? Skräppäillähän pikkusen tuosta. Täällä ei ole niin verran tätä tavaran pasketta olisi. Niin viimein tämmöisellä ihan peruspullalla mitään tehdä. Lähtisit suoraan tosta, että... Se ei ole kyllä nyt mitään järkeä. Mä haluan löytää vaan sen adhesive-homman, niin... Kannattais vaan ihan old school meiningillä nyt ehtiä. Ja vielä jopa ennen sitä, niin kannattaisi katsoa, että mitä kaikkea minä olen tuonne nyt työntänyt. Nimenomaan. Tää on työntänyt sinne jo asioita. Yes, please. Rangeja tulisi bull barrel. Alumiinia adhesivia. Ois kovaa nimittäin. Se, että saadaanko me saman tien kohteen kuin sniperi jo, niin... Well, I don't know. I don't really care, koska on siistiä tehdä asioita. Plus nyt se saa expoa. Sitten.
Onks meillä tämmöseen pateihan yhtä? Joo. Oho! Press left arch, steady your aim. Just, se on näin. Ai et tuohon vielä. No joo, kokeillaan tällä. 5 patia. Missähän olisi joku lähin traderi? Oliko siinä vielä, mitä piti tehdä, että ei kun niin, se voi olla, että se on nimenomaan tuo Concordin tehtäväsarja nyt, millä tapahtuu tässä kyseisessä kylässä jotakin. Siellähän on muistaakseni ne Minutemen-tyypit. Mä meidän piti vielä katsoa. Tässähän on patei. Vamo. Okei. Ja eikun takaisin. Rupee korostumaan myös se tässä tällä vaikeustasolla, kun ei fast travelia ole, niin jokaisen workbenchin sisältö on itsenäinen sisältö. Yhden settlementin kamat on yhdessä workbenchissä. Eipä tässä varsinaista mitään kovin semmoista. Mikä se sana on? Ei kannata kiintyä mihinkään paikkaan liikaa. Mehän tässä toki alussa nyt pyöritään varmasti tällä alueella nyt. On niin aikaa, mutta leveliä yritetään nostaa. Mutta niin. Lähdetään käymään nyt tossa. Olis kelloa. 5.07 PM. Ja tässä janoittaja tämä ei suosti juomaan jostain syystä. Miksi et? Pakkohan meidän päästä tätä testaamaan jossain. Aika hyvät on. Oh shit! Kuka ei huomannut mitään. Dead. He or she dead. Might be a she. Jos painaa steady aimia left alttia pohjassa tuossa kohtaa, niin se heittää molot. Kohan me kahdella kerralla opittais semmonen asia. Saatiin se takaisin. Murdering hommia harrastettu täällä. Moro! Sinä se tuskin toivottavasti. Hei! Up here! On the balcony! I've got a group of settlers inside! The raiders are almost through the door! Grab that laser musket and help us! Please! What raider musket? Sillä on mitään hätää täällä. Mä oon tappanut toisensa suurin piirtein kaikki täällä. Tai siis kaikkihan täällä on dead. Pipe autopisto. Raider left arm. Gas mask with goggles. Take the laser musket. Enter the museum.
Laser musket. Minuteman outfit. Otetaan tämä nyt kuntoon heti. Joo. Ja tuosta päästään nyt eroon, joskaan ei mulla mitään sitä vastaa ollutkaan. Fire rate 127. Mulla on tuvitkinen vaan painaa, ei sekään mikään ihme tietysti. Tietty kyllä teenkö mä tommosella, ei mulla ole varaa ampua niin paljon panoksia. Mä en kuule nyt ehkä ota sua matkaan. En. Mieluummin jätään nuo molotovit vielä. Otetaan se sitten. Eli ei oteta, koska ei todellakaan tulla muistamaan pois tullessa, mutta... Anyway. Ei tule sitä myöskään kaipaamaan. Jos se siihen unohtuu. Turpentine. Ja tostakin saatiin jotain... Mitä se oli? Asbestia. Voin pelottaa, että astui johonkin miinaan. Hyvänäköinen. Pembox. Mä muistan sanoa joku tubettaja joskus vaan niinku, joka äidinkielenä englantia puhuu, että chem, että se ei ole chem. Sitten se kuulostaisi niinku GEM, eli joku fucking hely. No, käy vähän Museum of Freedomissa. Täällähän niitä raidereita muuten on. En tiedä, haukataanko liian iso pala nyt, kun mennään tänne. Tässä vaiheessa, mutta... Meidän edellinen talletus oli... Milloin? Okei, hän stondaa tuolla. Olisi varmaan kannattanut katsoa, minkälainen tykki se oli tämä meidän... Laser masket. Kyllähän se meidän tiedemies raatokaisille tietysti sopii. Siinä mitään. Laitetaan se vitosen paikalle ja nuo pistetään sinne kutosen paikalle ja nollassa steampackia. Koira on äkäinen ihan syystäkin. Tippas mulle koira kuule nyt vähän jotain hässä. Ja mitä haluaa, miten täällä pyssyllä ammutaan? Pikku museokierros tähän, kulttuuria pikkus. Murhaamisen ohessa. Very nice. Kato, morjesta. Toinen osuu vähintään. Ekalla. Shotgun shells. Shotgun shellsit oli liian painavia, niinkö? Perse. On tämä yhdenlaista. Kyllä pitää katsoa jossain osien välissä, että mitä minä oikeasti rupean kantamaan mukana niin ja mitä en. Menee vähän pikkusen liian säätämiseksi kyllä. Beer bottle. Back off. Saadaan ehkä kävellä rauhassa. Herbal stimulants. Ja ei. Ajattelin, että olisi voinut edes jotain tollasta. Lataa se mylly nyt. Aika hyvin. Entäs tolle? Thank you. Over encumbered.
I fucking know that man. Fuusi on selli, just tämä. Tässä valitaan ne aseet, mitä oikeasti meinaat käyttää. Pidää jotain. Jotain. Tää hyötyä noistakaan. Perkele. Näitä kyllä saadaan vaikka mistä. Mitä se nyt pois? Tuo vähän tuo haulikko on aina siistiä, aina on ihan all about the shotguns, man, mutta... Fuck. Mutta me ei haluta lähitaistelua. No, we don't. Mutta mä just Ridlekin nostanut siitä. Perinteistä RPG-taistelua. Ai, mulla ei ollut vielä koko setti. Tää rupee painamaan aika paljon tää mäkään armoriin kiinni. Koira, älä mene nyt kuolemaan mihinkään, ettei me steampackkejä nyt koko ajan. Mäkeläinen pysyy poissa. Lämään tieltä, niin koita sinä. Low-sided light pipe rifle. Mikä se nyt sitten on? Kunnon värkki. Fire rate 55, range 91. En minä kyllä näistä paikkaa. Mulla rupee olemaan semmosia. Meillä on jo nyt tämmösiä hienoja, paljon hienompiakin vehkeä. Missä kerroksessa myllytettä? Yksi panos enää tähän. Oho! Oh shit! Come on! Sitten tuleekin pari muuta vielä sieltä perästä. Just näin. Kiitos. Kurkkiko se siitä vai ei? Ota sellaisia asioita, joihin on panoksia. No sit se on tämä. Are they all dead? Maybe they are. Näkyy siis nyt astua johonkin miinaan. Paintbrush, no se oli ehkä vähän ylimäärin. Porkele! Mikroskoopista niin en luovu yhden jo heitin pois. Vittu jenkevät. Junk. No mihinkä sinä sen luettelet, jos se ei ole mukaan Chani? On se siellä. Perkele. Painava on kuin mikään. Bottle cap. Rounds. More rounds. Taisi olla sama ruumis, mutta kahdessa eri paikassa. Terve. Man, I don't know who you are, but your timing's impeccable. Preston Garvey, Commonwealth Minuteman. Minuteman, so now I'm traveling backward in time. Lähdenkö mulukkulinjalle? Lone survivors. God damn it. Glad to help. Well, if that's true, you can use some more will. As you can see, we're in a bit of a mess here. Maybe? Nope. Who are these people? Who are these people? Just folks looking for a new home, a fresh start. I've been with them since Quincy. Lexington looked good for a while, but the ghouls drove us out of there. A month ago, there were 20 of us. Yesterday, there were 8. Now we're 5. It's just me, the Longs, Marcy and June. That's old Mama Murphy on the couch.
And this here is Sturgis. Hey. Sturgis. Ghouls? What are ghouls? Wow. You really aren't from around here, are you? Kyllä me tiedetään, mitä ne ghouls oikeasti. Ghouls are irradiated people. Most are just like you and me. They look pretty messed up and live for a long time, but they're still just people. The ones I'm talking about are different. Maybe? The radiations rotted their brains, made them feral. They'll rip you apart just as soon as look at you. Anyway, we figured Concord would be a safe place to settle. Those raiders proved us wrong. But, well, we do have one idea. Better be good. Better be a good one. Sturgis, tell him. There's a crashed vertebrate up on the roof. Old school, pre-war. Rockabilly dude or whatever. Well, looks like one of its passengers left behind a seriously sweet goodie. We're talking a full suit of Cherry T-45 power armor. Military issue. Yes. I like it. I like it. Yeah, I thought you might. Protection with an added bonus. Get the suit. You can rip the minigun right off the vertibird. Do that, and those raiders get an express ticket to hell. You dig? It's suicide. No, it's not. Paitsi tällä vaikeustasolla voi tietysti olla omat hipposet siinäkin. Could work. It'll work, provided we can reactivate the suit. It's totally out of juice. Probably has been for 100 years. It can be powered up again. But we're a bit stuck. Solution? What's the solution? What you'll need is an old pre-war FC. A standardized fusion core. Your high-grade, long-term nuclear battery used by the military and some companies way back when. And we know right where to find one. But we can't get to the damn thing. It's down in the basement. Locked behind a security gate. Look, I fix stuff. I tinker. Bypassing security ain't exactly my forte. You could give it a shot. Recap. Yes, yes. Can't be too hard. I'll see what I can do. Well, all right. Maybe our luck's finally turning around. Once you jack the core into the power armor and grab that minigun, those raiders will know they picked the wrong fight. Good luck. Okay. Careful, kid. Kuinkahan monta hullua siellä on vastassa? And it's angry. Tämä se onkin taas vähän eri juttu lähteä tällä vaikeistusella tuonne tykittelemään. Mutta toki me mennään. Toki me mennään. Psycho. Varmaan ruvetaan vähän tätä boosterihommaa tässä nyt ihan ajan kanssa tsiikaille. Novisi computer terminal. Come on, jätkät. Human Scott keeps vielä. Wall. Wall. Yes, yes. Woods. Blend. Jeep. Selvästi keeps. No selvästi ei oo tuo. Eikä tuo. Eikä tuo. Eikä tuo. Eikä tuo. Voisi olla tuo. Mitään samaa. Voi olla sitten tuu. That's it. Unlock security gates. Get fusion core. Give it to me, baby. Hei jätkät, ei ollut mitään puhetta, että tää painaa näin paljon. Mikä juttu. Hirveen nälkäkin. Äijä ei suostu taas syömään. Ja mulla kyllä nää meni ihan pituralle ja nuo mäkä. Pidä tosta vaikka kuule pikku. Resist fatigue and lethargy.
Nice. Tommosia pitäisi opetella kokkaa. You are probably fed. Properly fed. And it's tip lighter. Arvatkaa vaan meneekö tälleen, etpä heittämään enää yhtään mitään pohjaa. Kyllä tekis mieli, mutta sitten taas toisaalta. Kuinka paljon mulla on ylimääräistä? 2. King Hell. Minä haluan heittää sitä mitään pois. Tuo aina, miksi tuo on mulla vieläkin mukaan? Acid. Heitetään vähän shotgun sellejä pois. Tulee puolet. Noni. That did the trick. Meinasin, että ai ettei deskifäni olisi siinä hyvät puufit. Vahvasti tässä, kun nyt on hetken tätä tykitellyt, niin mietin sitä, että laittaisi seuraavan pisteen tuonne. Miksi en mä muuten tehnyt sitä jo nyt? Ihan vaan suoraan. Carry capacity. Kymmenen tuli heti lisää. Olisi voinut tehdä jo jonkin aikaa sitten, mutta... Tässä nyt on aina katoa tätä nyt vähän muistettavaa ja funtsittavaa ja kaikkea. Edelleenkään minä en niitä teidän kiroilyanne siellä kuule, koska tämä on niinkin ihana asia kuin tallenne. Ja mistä motherfuckerista minä nyt menin tuonne ylös alun perin. Tästä minä lähin ja tuonne minä menin. Tytytytyy. Mitähän kaikkea mä oon jättänyt jälkeeni täällä vaan, no ei sillä nyt niin väliä. Tytytyy. Bandy lag snacks systems. Selkeä homma. Ei muuta kuin... Hey. Look, hey Sturgis. Sturgis that armor may be old, but he ain't but much got a standard interface. I need you to do this. Jack the fusion core in. Joo. Ei teille tarvinnut sanoa mitään, mistä mä pääsen sinne. Tuolla olisi ovi. Selkeämpi homma. There we go. Only through perception you will receive weakness. Your perception has been permanently increased by 1. Oispa ollutkin kuule strengthini. Ollut hauska. Kelepaa se tuokin kyllä, ei siinä mitään. The Commonwealth. Tässähän on semmonen hyvä puoli. Toivon mukaan se nyt toimii. Eli nyt kertaalleen session päätteeksi survival-vaikeustasolla voi lähteä Eskillä veksi. Ja se tallentaa sen kerran. Heti kun mä tuun seuraavan kerran takaisin, niin se tallennus häviää. Ja sit se ilmeisesti menee niin, että pitää käydä tallentamassa sängylle nukkumalla, tai se palauttaa seuraavasta kuolemasta sinne edelliseen sänkytallennukseen. Tää rupeaa olemaan jo tässä kohtaa aika pitkä aika, mutta sitten taas toisaalta. Nyt laitetaan vaan toi tonne. Laitetaan toi tonne, me mennään siihen ineen. Eihän me nyt tätä voi jättää tekemään. Nyt kun minä tähän tulin ja nostalgian pärinät palasi, niin... Eihän me tätä voi jättää tekemään. Kiitos! Say hello to my little friend.
Aika hyvin näkee, mihin mä oon ampumassa. Ehkä paremmin mennä näin. Ja me ei tällä vaikeuksella edes power armorin päällä varmasti olla läheskään niin. Mistä tuo ammuttaja? No niin. Lähtee ne aatut sieltä. Sinä varmaan naksuttelet mäkät hengiltä kohta, missä ikinä ootko. Kyllä minä muistan, mikä siellä vasemmalla puolella kohta odottaa. Onko se joku oma ammuttaja? No niin, just tämä. Näyttää vielä pääpalokuvaa. Mä ei todennäköisesti saa tätä kyllä tapettua. Erittäin todennäköisesti ei saattaa tapettua. Olisi pitänyt ehkä tuo autoräjäytys tehdä vasta kohta. Toki, tässähän on yksi auto. Se ei kyllä taida auttaa. Jumalauta sinä oot rumaaja iso. Sattuu. Ja mihinkä... mihinkä menee tallennus? Ai. Mihinkä menee tallennus? Minä mietin tota koko tehtäväsarjaa jo siinä vaiheessa, kun minä siihen lähdin, että kun minä tiedän, mihin se päättyy. Kyllä. Hello. Fallout 4 Survival. Muistatteko se jätkät, kun oltiin joskus puoli tuntia sitten tässä? Ja kyllä, inventori jo näyttää siltä, miltä se näytti silloin, kun se oli tässä. Meillä oli edes snap-nose-pistoolissa kiikaritähteitä. Näin. Eli seuraava tallenne todennäköisesti lähtee, ei ihan reaaliajassa tästä. Tapahtuu asioita X, ennen kuin menemme osaan 5. Ja tuo äskeinen tehtävä voi olla, että se pitää tehdä aika paljon myöhemmin, mitä minä emmin jo tuossa aiemmin, mutta se, koska se meni, lähti rullaamaan noin hyvin, niin voi olla, että se Deathclawkin siitä saisi tapettua tolleen, mutta ainakin me tehdään tallennus just sleeping bagillä tai jollain. Niin. Siihen ihan hollille. Toki meidän pitää siitäkin tallennuksesta koko tuo talo clearata ja tehdä kaikki nuo temput taas uudestaan, mutta anyway, tämä oli hyvä. Itselle henkilökohtaisesti näin kävi, koska tämä on mennyt liian hyvin tähän asti. Tämä on kuitenkin vaikein, mitä pelillä on tarjota. Näin se pitää mennä. Näihin surullisiin kuviin. Mutta seuraavassa osassa palaamme vahvempana kuin koskaan. Kiitos. Palataan siellä. Oi.